Jokerit Kärpät-ottelun kolmas erä tarjosi katsojille playoff-kiekkoa parhaimmillaan. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita sai läheltä tarkastella myös kärppämaalivahti Niklas Bäckström. Mies kesti, mutta maski ei. Kiekko tuli suoraan ristikkoon ja jäi siihen kiinni ja puolet kiekosta läpi ja suoraan ottaa ja nahan läpi siinä, ettei siinä sen kummempia sitten onneksi tapahtunut. Kuinka vakavasti sä siinä loukkasit, eli mitä tapahtui? Ei, tuntui, että se oli pahemman näköinen kuin millä tuntui, että siinä aukesi pieni haava ja verta tuli jonkun verran, mutta ei siinä mitään suurempaa ole tapahtunut sitten. Eli tikeillä ilmeisesti selvittiin? Joo, muutama tikki laitettiin ja ei siinä onneksi pääsi vielä takaisin pelaamaan. Onko tällaista tapahtunut joskus aikaisemmin sun maalivahtiuralla? Ei ole koskaan aikaisemmin, että tämä oli eka kerta ja toivottavasti viimeinen kerta ja jos jotain hyvää tässä ollut, niin ei tullut ainakaan reboundia siitä tilanteesta.